Well, hello. Taas tänään Iisakin parissa ja mutta kun lähdetään kahtelee. Millä ukolla? Mietin, että pitäisikö kokeilla tätä Tainted-versiota. Otetaanko randomilla? Tää on kyllä ihan, siis nyt on iso riski. Nyt on iso riski. Eikä mitään hajua taas tästä kaukosta. En nimittäin muista. Aivan, tää on tää ukkeli. Ei se mitään, kokeillaan. Tää on tämmönen ukkeli, jolla niinku voi lyödä tolla systeemillä ja ui, sillä voi myös ampua. Mutta jos mä oikein muistan, niin tää on aika tehokas tää lyöntijuttu tällä. Tällä pystyy myös ampua ja tätä pystyy ohjailemaan tollain. On vähän ehkä hankala ja pienesti jotenkin hittaan muutona, ainakin noille nopeimmille vihollisille. Olisikohan meillä secret-huone jossakin sillä saatavilla helposti. Tossa, please. Ei ole. Tää käy vielä täällä toisessa suunnassa, niin pääsee itemihuoneeseen ja kauppaan. Vaikka ei taas kyllä ihan hirveästi rahaa olekaan, mutta tähän on ihan jees. Olisi pitänyt käydä täällä ensin, niin hetkonen. Aivan. Siis onko tässä joku mahdollisuus, että tää antaa ton efektin? Ei se vissiin antanut. Otetaanpa tommonen. Saa vähän enempi sydämiä. Sitten lähdetään bossiin ja ihmettelee seuraavaa kerrosta. Oi. Miksi tulee aina tää? Tää on jotenkin niin... Ai. Osuu se osuu kuitenkin. Oi. Kyllä ne sydämet oli vissiin ihan... Tai se sininen sydän ihan hyvääkin hakea tuolta. Okei. Hajotetaan nyt nuokin pommit sitten. Oi, kun tää on vähän speedia sais kyllä tälle ukkelille nyt tulla lisää. Niin. Tuo 0,85 vauhti ei ole ihan hirveän paljon. Arkkuja piisaa. Missä on kaikki pommit? Mennään tänne. Okei. Secret-huonekin olisi jossakin. Tulisiko näistä jotain kolikkoja? Please, ei. Pystyy tälleen vähän turvallisemmin ampumaan näitä kauempaa. On vaan aika tehoton tuo ampumisjuttu tässä. Ui, älä tunnu lähellä.
Joo, mistähän saisi sitten niinku vauhtia tähän ukkeliin. Pillereitäkään ei näy, että olisi voinut vähän kokeilla, jos niistä saisi vaikka joskus jotakin hyviä. Täältä tuli onneksi pommeja. Olisiko tässä meillä heti secrettikin? Eipä tietenkään. Eikä se ole tuollakaan. Kolikkoja puuttunee. Ei mä saada mitään. Ei saa edes säkkiä. Mutta oliko täällä näitä? On. Tuolta nyt jotain. Joo. Joo. Tulisikohan sitä säkistä meille avaa ja pommi ainakin. Ehkä tää ei ollut ehkä tää ei ollut paha juttu tää kortti ainakaan. Tuo meille vähän damaagia. No se ei kauaa kestä. Onneksi. Devil Deali. Tulisiko täältä nyt jotain hyvää? Tosta saas lennon. Mutta se vie 2 sydäntä. Se on riski. Se on iso riski. Eikä tuokaan kyllä niin häviö. Ei, että ei ollut hyvä juttu ottaa tuota, mutta otetaan silti. Koska mä haluan lentää. Oi, mä toivon, että mä en ota tuota damaagia enempää. Meillä on vain 1 musta sydän. Ui, että. Tää lento on hyvä, kun saa kuitenkin noin kaikki pikkupit kerättyä tuolta pieniä ja kiviä ja kaikkea sisältä. Super secret. Yes. No nyt tuolta löytynyt tää kirja antoi meille vihdoin ja viimein oikea efekti, niin on secret huonekin täällä näkyy mobissa nyt. Me voimme mennä tästä, kun katsoa samalla tää piikki on. Avaimia. Hetkona. Ei ollut hyvä. Nyt mä kuitenkin menetin sitten sitä HP:tä. No. Kyllä me pärjätään, kyllä me pärjätään. Uish. Pikkutaistelut tähän välle. Hyvin pärjättiin. Ei mitään hätää. Tuolta saa aina hyviä pikkuppeja tuolta. Tuolta.
huoneesta. Okei. Ei mikään häävi, mutta parempi kuin ei mitään. Ui. Tää on kyllä tehokas tää lyönti tässä. Siinä mielessä tää on kyllä mukava. Noillahan ei tee mitään. Noilla, mitä tää vieterin päässä oleva ampuu, mutta... Otetaan tommonen. Pääseepähän ensimmäisenä aina spawnaamaan joka kerroksessa johonkin. Väärä suunta. Sitä speedia tähän kyllä kaipaista on niin hidasta. Off. Moi. Moi. Ei. Ei. Miten saa nopeutettua Täältä me ei saada niinkö mitään. Jep. Ei mitään. Ei oteta sitten mitään. Se sillä kerran saanutkaan. Mutta ihan tuossa lähtenyt henki. No niin, tästä nyt saadaan päättää, mihin me spawnataan. Mennään tänne. Tää on tuo Tiny Planet. Tämä otetaan. Ai. Next. Oi. Pitäis vaan löytää semmonen paikka, missä on hirveän paljon pikkuppia. Vois käyttää ton rerollin jutun. Katohan sitä semmoista huonetta ei löydy nyt sitten, kun sitä oikein jättiin. Oi. Älä tuu niin lähelle. Tuo lyökin niin kauastalla, että tuo on kyllä sillä hyvää. Oi, kun ne tulee joka suunnasta. Olisikohan tuossa ollut secretti tässä alla? Toivotaan. Yes. Ajatetaanpa tuokin, jos tuolta saisi rahaa. Kiitos. Coinsista. Ja kaupassa, totta kai. Tämä on odotettavissa kyllä aina. Ai, mutta täällä olisi nyt ollut niitä pikkuppeja. No ei se enää auta. Mä keräsin.
Olisi voitu riirullata nuo kaikki kolikot, niin olisi voinut tulla parempaakin luuttia. Ei sitä vaan niinku unohtaa sitten niinku sen puolen minuutin aikana, kun tässä etenee tässä pelissä, niin unohtaa kaikki suunnitelmat, mitä on ollut. Hirviästi mukaan suunnittelee kaikkea oikein loistavaa, että kikkaa 2 ja 3. Entä nyt? No ei täällä mitään hirveetä ole, mutta kyllä me nyt kuitenkin nää riirollataan, kun... Joo. Ai, juokse! Juokse! Ei hyvä. Voitteko kuolla nyt ennen kuin meillä lähtee henki? Sinkö tämä on niin hiastava ukkeli? No niin, nostaa 4 random statsia ja laskee 2. Ois voinut nostaa tätä speedia kyllä. Ei. Ja damage meni alaspäin. Ei hyvä. Ei. Mitäs nyt sitten? Mennään secrettiin. Just joo. Oh. No tää lohduttaa sen verran, että ainakaan meillä ei oo kaupassa nyt greedia vastassa, kun se on täällä. Ja nyt siinä olisi taas sitä luuttia. En ota noita. Koitetaan saada tuohon virtaa tuohon spacebar-itemiin. Ai saakeli. Eihän tämä mene nyt yhtään niin kuin pitäisi. Saaskohan noista sinisiä sydämiä? Ei. Nyt mä kulutan kaikki pommini näihin, enkä mä saa näistä yhtään mitään. Ei hyvältä näytä. Ei hyvältä näytä. Ei antanut sieltäkään. Tuolla me ei tehdä mitään. Koensseja. Yes. No toivotta kaupassa on edes 1 sininen sydän. Koen myös toivon, että tässä selvitään sinne kauppaan asti. Tuonne me ei vielä lähetä taistelemaan. Hei, meillä on nyt tää spacebar-tie, missä virtaa. Käydäänpä riirollaan nää kolikot. Ainakin pommeja on. Ja nämä pillerit on niin riski, kun ei tiedä, että mitä täältä tulee. Tää on hyvä. Ehkä tääkin varmaan on. Toivottavasti. Oi. Eihän tämä ole mahdollista enää. Puolikas sydän enää jäljellä. Kuollaan seuraavasta. Ei oo taas näin lyhyt keissi tämä. Ei voi olla. Eilettäänkin oli niin kehenosti meni, että kuoli ensimmäisen 10 minuutin aikana. Nyt on sentään vähän pitemmässä aikaa mennyt kuin eilen, mutta... Okei. Missähän se kauppa nyt sitten on? Se on jossain niinku... Ai. Tää ei. No mä ei oo yhtään mukavia nää. Näkeeköhän nää näitä mua tänne? Mä oon täällä kivien takana piilossa. Ammutaan sitä täältä kaukaa käsi. Kyllä mä nyt haen tuon sydämen, mikä täällä on. Teemme nyt ihan vielä
kuolla ja luovuteta tätä peliä. Uish. Missä se kauppa nyt on? Mä haluan sen löytää ennen kuin mä pääsen hengestäni. Hetkone. Miksi? Se on tän vika. Aivan. Oi. Ei nui voi. Ei hyvä. Possi löytyi, mutta missä on kauppa? Täältä sydän. No edes yksi. Riirollataan. Otetaan tuo, kun meillä ei ole trinkettiä. Niin. Ai kauhean mun silmät kuivaa, kun mä oon niin joutuu niin jotenkin räpsyttämättä tässä. Ette ammu! Ihan hirveä paniikki, jos just näin. Joku yksi sydän enää ja pitäisi selvitä täällä vaikka kuinka pitkä. Miten on mahdollista, että se viimeinen huone on tyyliin sitten se kauppa? Tuolla ei ollut ketään. Ei ketään. Se oli ihan oikeasti viimeinen huone, missä oli tää kauppa. Ei tää ole tosikaan. Onneksi meillä on nyt rahaa ainakin. Voidaan täältä ostaa kaikki. Uskaltaako tää pilleriä? Sai speedia ainakin. Sieltä kolikkoa lisää ja... Hetkona, oliko jossain secretti? Oliko tuolla meillä paljon luuttia? Missä sitä luuttia nyt oli? Vai oliko sitä missä? Ei vissiin ollut. Mennään tänne. Okei. Miksi mä tulin tänne? Muutaman luutin takia. Ei hyvä. Ei tule tommosia teistä. Ei. Osuukko siihen? Hirviä rämpytys vaan. Okei. Se ei hirveästi auttanut. Jospa mä saatais täältä sydämiä. Eikö sinisiä sydämiä? Please. Dollari. No on ainakin rahaa nyt sitten. Ei vaan auta, kun ei täällä kaupassakaan ollut mitään. Täällä on patteri. Donaatetta vähän tonne. Nyt varmaan saadaan tää... Ei saatu. Se meni sekaisin ennen kuin sai edes donaatettua kaikkia. Tää tuo vissiin pyörähtää ympäri toi. Täälläkin on näin vähän tätä luuttia. Ei ottanut kettä. No, käydään nyt hakea se patteri kuitenkin, jos sillä nyt jotakin tekisikin vaikka sitten. Esimerkiksi
ensi kerroksessa. Mikähän bossi meillä on vastassa? Toivottavasti ei mikään ihan hirveä, kun just näin. Oi, oi, oi. Tää on aika paha. Tää on aika paha. Mä en voi kuolla nyt. En voi kuolla. Oh. Oi kauan. Hengitä, hengitä. Mikä se tämä on? Eihän tuo ole ollenkaan hyvä. Emme oteta tommosta. Ei tommosia, ei. Entäs sitten? Toivotaan, että täällä ei ole gradea. Lisää damagea. Tuosta saa kortteja. Joku kortin. Tää ei ole yhtään huono juttu. Tällä me ei tehdä mitään. Täällä nyt tuo avainkin. Joo, nyt pitäisi sitten löytää hulluna sydämiä ennen kuin kuolee tänne. Pitäisi päästä tonne Devil Dealiinkin, nyt kun meillä on tuo korttikin. Osuppa nyt. Älä tuu niin lähelle. Ei tänne päin, ei tänne päin. Vieläkö saisi jonkun sydämen, niin... Eikä mene taas yhtään. Hirveä, kun noilla lähtee tuo pää irti. Mikä se on meidän suunta? Ei me uudestaan mennä piistiin. Me oltiin eilen piistissä. Me voitais mennä itse saatanaa kohti. Älä ota niitä, kun mä olisin halunnut riirollata kaikki, mutta en mä tiedä. Ehkä se voisi olla parempi säästääkin Tintetrokkeja mä haluaisin kans niinku, niistä sais sydämiä. Missään meillä on toi secretti. Voisi olla tässä esimerkiksi. Aika hyvä. Tehdäänpä näin. Tää onkin hyvä. Nyt meidän pitää löytää joku iso huone. Voidaan täyttää paskalla se huone. Kirjaimellisesti. Oi. Okei. Tääkin on hyvä. Nyt tulee aika kivoja kortteja. Eiku niin, meillä on muuten tää. Meillä on 2 secret-huonetta täällä nyt. Jep. Massia sateilee. Täältä me katossa saadaan sydämiä, ai että. Miksi mä otin ton? No, otetaan sitten. Ei meillä ole virtaakaan, mutta olisi täällä kyllä ollut näitä pattereita, että... Täällä oli toinenkin patteri jossakin. Tuolla nurkassa. Nyt on taas tuossa virtaa. Mä mietin, että pitäisikö meidän käydä nyt siellä Devil Dealissä.
Mennään eka tänne. Oi. Eka tänne itemihuoneeseen. Joo. Bumbo. Sitten me mennään Jokerilla Devil Dealiin. Ei ollut hyvä. Saa tältä kyllä sen Lump of Coal, että sentään jotakin. Ei saanutkaan kuin Head of Krampus. En mä kyllä tuota halua. Mutta olisiko se kuitenkin hyvä ottaa? Otetaan me. Joo. Täällä on meillä iso huone. Älkää hyppikö, kun mä en näe mitään. Kaikkia näe mitään. No niin. Nyt me käytetään tää. Kirjaimellisesti täytetään paskalla tämä pestä. Nyt kun sais sen trinketin, kakkatrinketin, niin kuin pian. Ennen kuin mä oon kerennyt kaikki nää hajottaa. No eihän sitä tuu. Tuollahan se on. Nyt tulee luuttia. Tiedätkö mitä? Voi että. Miksi? Miksi mä tein näin? Mä olisin voinut jättää sen. Mietin, kun mulla olisi nyt ollut se reerolli. Mä olisin voinut reerollata kaikki pikkupit, mitä mä en halua. Esimerkiksi nuo punaiset sydämet. Tai vaikka nämä rahat, kun mullahan on täynnä nämä rahat, niin mä teen näillä mitään. Näistä ei niinku muista eikä leikkaa. Mulla ei muisti pelaa tämän pelin kanssa. Keräisköhän tuon noita rahoja ja antaisi jotakin parempaa sitä tilalle. Sillä on ainakin paljon annettavaa näköjään. Worldi-kortti. Shari-kortti. Keräpä ne loputkin rahat täältä sitten. Täällä on vielä massi. Tuo voi nimittäin antaa jotakin sydämiäkin varmaan tai jotain hyödyllistä. Esimerkiksi patteri. No, olisikohan täällä jotain? Täältäkin olisi voinut niinku rerollata sitten vaikka mitään. Just sitten kun mä hylkään jonkun hyvän jutun, niin siinä sitten käy. Mikshän mä muuten... Mä aina unohan, että mä lennän. No, ei se mitään, joo. Ei me ehkä aleta painelemaan nyt noita nappeja. Voi ei näytä hyviltä. Näyttää siltä, että niistä tulee mun kohdalla vaan aina jotain vihollisia. Ja nyt pitäisi vähän niinku säästää HP:ta. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Ollaan varmaan käyty kaikessa tarpeellisessa. Voidaan ehkä mennä bossiin. Mitä täällä tapahtuu? Hetkonen. Puhuttelenko minä pommeja vai mitä ihmettä? Siis mitä ihmettä? Mitähän tällä nyt tapahtuu? Ihan pihalla. Ei oo tosikaan enää. Devil Dealkin olisi ollut, mutta en mä usko, että meillä on siellä mitään otettavaa, kun
Mä ei HP:ta niin paljon oo, että uskaltais nyt lähteä. Me voitais nyt tosta pompata tonne Secret Roomiin. Ja sitten täällä on meille vaan rahaa. Antaisko tää jotakin pommia? Joo, pommit on ihan hyvä. Meillä oli tuo World-kortti, ne saa mappi auki. Oi, ettäkö oli nopea. Ei tulla noin nopeasti, kun mä en kerkiä juosta karkuun. Veikö se sen avaimen? Tuolleko voisi ottaa avaimiakin? Vissiin niin sitten. No, täälläkään ei ollut. Mutta kunhan mä häkkäjä. Onneksi mä lennän. Oh my. Tuossa tommonen ja sitten aletaan rullailla ja toivotaan, että tää antaa meille HP:ta. Just. Näin se antanut HP:ta. Ei anna mitään noista kolikosta. Aina pystyy iskemään niinku kauemmaksi. Vähän kiva. Missä on Super Secret? Siinä. Jokeri. Ei paha, ei paha. Meillä ei vaan oo sitä HP:tä nyt oikein niinku vieläkään mihinkään. Hetkonen. Olikohan tää semmonen, että... Joo, ei se antaa vaan yhden extra secretin. Mutta... Hetkonen. Mä en tiedä kannattaako meidän oikein edes kulekseä täällä enempää, mutta... Jos täältä nyt vaikka saisi jotakin... Esimerkiksi kuolis. Se ei olisi hyvä. Siillähän ei pitkälle pätkitä. Oi. Miksi mä edes kerään noita kolikoita, kun mulla on kolikot täynnä? Antais vaan tolle suosiolla tolle kaverille noita, niin... Hui. Ei se syö sitä avainta. Mä varmaan kattoin väärin. No ei. Täällä on joku minipossi, sehän voi antaa meille jotain. Mielellään jotakin hyviä juttuja sitten. No just. Tää ei auta kättä. Käydään nyt kuitenkin. Hetkone. Tää olisi kyllä semmonen, että jos söisi noita pillereitä sitten, niin...
Mutta ei meillä ole vissiin missään ollut nyt pillereitä, niin mä en oikein tiedä, kannattaako edes ottaa tota. Ei oteta. Otetaan tuo mukaan ja lähdetään bossia vastaan. Miten musta tuntuu, että oliko se edellisellä kerroksella vai tällä kerroksella, mutta tuolla kyllä oli jossain tuo se Magician kortti. Varmaan muistan väärin, se oli varmaan viime kerroksella. No. Lähdetään kattelemaan, kuka täällä on. Ui. Loppuus niin mikä ihmettävää on. En ole nähnyt. Okei. On muuten aika... Vely! Mitä? Nyt hei. Stuntti seis tähän nyt. Mitä täällä tapahtuu? Ei tää ole tosikaan. No. Tässä se taas lähti. Voi. Ei päässyt saatana asti. Ei päästy edes mamin sydämeen asti. Se auta. Semmoista tällä kertaa. Siinä muuten näkyy se peliareenan koodi, että jos haluaa sitten mellailla. En taaskaan vissiin näyttänyt tuolla alkuun, mutta siinäpä se nyt näkyy sitten. Joo, eipä mitään. Kiitoksia, kun olitte kattelemassa ja seuraamassa. Ja katsellaanpa taas toinen päivä uudestaan. Kiitoksia, anteeksi ja näkemiin ja heipparallaan ja hellät tunteet.